Mä oon JP ja ajattelin esitellä teille vähän tämmöstä Bitphoenixin valmistamaa Nova-tietokonekoteloa. Tämähän on tämmönen suht halpa ATX-kokoinen kotelo. Ihan tommoista peltiä ja muovia pääosin. Kyseinen kappale on ilman ikkunaa ja valkoisella maalilla. Eipä siinä pidemmittä puhetta, otetaan paketti auki. Jeps, tää on aika perinteiseen tapaan pakattu. On streloksia ja sitten tommonen muovipussukka tossa päällä. Yleinen viimeistelytaso näyttäisi olevan ihan hyvä. Aavistuksen muovisen oloinen, mutta tää onkin aika halpa kotelo, niin sinänsä tältä niinku hintaluokan puolesta ei tämän vähempää voi odottaakaan. Kylki ei oo kauhean jämäkkä, mutta ajaa asiansa. Täällä on sisällä ohjekirja ja johdot niputettu tänne. Täällä on tämmössä minikäsipussissa huuvajakasa. Tommosella Molex-liittimellä on tämä kotelon mukana tullut 120 mm tuuletin. Tässä on myös tää 3-pinninen tuuletin liitäntä, mikä saa sitten emolevyyn kiinni. Tällä on tämmönen muovinen pikakiinnike tolle optiselle asemalle. Ja täällä näyttäisi olevan yksi paikka tolle SSD-levylle ja tähän päälle tulisi toi toinen SSD. Toinenkin kylki auki. Toinenkin kylki tuntuu aika samanlaiselta kuin toi ensimmäinenkin. Täällä on jonkin vähän tilaa täällä niin sanotusti takakyljen takana, mutta ei tänne juekaan, niin esimerkiksi vielä lähtee johtoja pystyt tähän tänne. Tässä on ihan vain muutama milli tilaa tuolla. Etupuoli lähtee tästä kotelosta tuolta alalaitaa nykäisemällä. Se pääsee tänne edessä oleviin tuuletinkäyttöihin käsiksi. Ja siinä on paikat kahdelle 120 milliselle tuulettimelle tässä edessä. Tässä etutuuletin paikassa ei ole pölyn suodattimia mukana. Joo, eli täällä viettälähteen paikan on muovisella kehikolla vaihustettu pölysuodatin. Tämmöiseksi halvaksi koteloksi tää on suht hyvä. Tässä on jämäkät kylet, tää on muutenkin vankka, vaikka onkin kevyt. USB 3 paikka täällä eessä. Tosin niitä saisi olla ehkä 2. Ja mukana tulee yksi 120 millinen tuuletin, joka on oletuksena asennettu tonne taakse. Huonoja juttuja tässä on ehkä tämmönen yleinen pieni muovisuus. Muutamia juttuja tuolla viimeistelyssä on vähän huonosti. Alimmainen SSD-levylle tarkoitettu asemapaikka on ainakin tässä meidän yksilössä. Sieltä nämä kiinnikkeet on vääntynyt. Bitphoenix Nova on mainio valinta budjettikoneen koteloksi.
Nova soveltuu hyvin myös vähän vaativampaankin käyttöön, etenkin jos koteloon ei halua sijoittaa paljon ähaa. Omassa hintaluokassaan kotelo on vallan mainiota vastinetta ähoillesi. Jos haluat nähdä, kun me kokoontuu mun entisen työkoneen tähän uuteen koteloon,